Hyvää iltapäivää ja tervetuloa virtuaalisille koulutussapaarille. Olen Susanna Kouri, Silta siirtymät maahanmuuttajien urapolulla-hankkeen projektipäällikkö. Järjestämme kevään aikana kolmen hankkeen hankeyhteistyönä ammattiopisto Lappian koulutusalaesittelyitä. Esittelyt antavat ajankohtaista tietoa alasta, opiskelusta alalla ja työllistymismahdollisuuksista. Tänään esittymisvuorossa ovat hius- ja kauneudenhoitoala. Hiusalaa esittelee opettaja Leena Leskio ja kauneudenhoitoalaa opettaja Raisa Korkeamaa. Alaesittelyitä koordinoivat Silta siirtyvät maahanmuuttajien urapolulla hanke, jo jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämishanke ja RM Kemi-Tornio-alueen äkillisen rakennemuutoksen kehittämishanke. Alaesittely kestää noin 20 minuuttia, jonka jälkeen kuulijoilla on aikaa esittää kysymyksiä. Myös chat-kenttään voi kirjoittaa kysymyksiä. Ole hyvä, Leena. Voit aloittaa. Kiitoksia. Ja tosiaan olen hiusalaopettaja Leena Leskio ja kerron hius- ja kauneudenhoitoalan perustutkinnosta. Ja hetkinen. Eli tosiaan vuonna 2018 meillä yhdisty hius- ja kauneudenhoitoala, eli hiusalalla voi opiskella kampaajaksi kampaajatyön osaamisala ja parturiksi parturityön osaamisala. Joo. Kampaaja, parturi, hius- ja kauneudenhoitoalan perustutkinnon suorittaneilla on ammattitaito palvella asiakkaita sekä myydä hius- ja kauneudenhoitoalan tuotteita ja palveluja. Kampaajat ja parturit ovat hiusten ja parran hoitamisen ja muotoilun sekä tyylisuunnitteluasiantuntijoita. Työssään he tarvitsevat käden koordinaatiotaitoja sekä palvelu-, ihmissuhde- ja vuorovaikutustaitoja. Kampaajalla on ammattitaito tehdä hiusten leikkauksia kampaajatyötekniikoilla, kampauksia erilaisilla tekniikoilla ja välineillä, erilaisia hiusten ja hiuspohjan hoitokäsittelyjä, monenlaisia värjäyksiä monipuolisin tekniikoin, rakenne- eli kihartamiskäsittelyjä ja palveluiden ja tuotteiden myyntityötä. Ja kampaajien työpaikkoja on parturikampaajat, kampaamot ja parturit ja tosiaan niin kuin kampaajat, kampaamot. Ja siellä voi työskennellä työntekijöinä ja yrittäjinä. Ja erilaisia yrittäjä- ja toimimisen muotoja on. Kampaajat voivat toimia myös tuotemyynti- ja koulutustehtävissä, maahantuojien ja tavaratalojen palveluksessa. Parturi, parturityön osaamisala. Eli minulla on pikkasen teknisiä ongelmia tässä, että tämä dia ei nyt mulla kokonaisuudessaan aukea. Tähän taisi mennä päälle jokin esitys. Mitäs palauttaa tämä? Hetkinen.
pahoittelin, mutta tosiaan nyt tässä testailin kyllä näitä yhteyksiä, niin nyt mulla täältä nämä tekstit tulee jostakin syystä viiveellä, että ei nuo diat aukene sillä tavalla kuin tuossa testailin. Mutta tosiaan parturityöstä kertoisin sitten sen verran, eli parturi tekee hiusten leikkauksia, erilaisia hiusten ja hiuspohjaa hoitokäsittelyjä ja muotoilee ja ajaa partoja ja tietenkin myös sitten näiden palvelujen ja tuotteiden myyntityötä. Ja partureiden työpaikkoja on parturit ja sitten erilaiset maahantuojien ja tukkureiden palvelupisteet. Katsotaanpas, että lähtisikö tuo seuraava dia aukeen niin kuin pitäisi. No, mennäänpäs nyt sitten tuohon tutkinnon muodostumiseen. Eli ammatillisia tutkinnon osia on tämä 145 osaamispistettä, pakollisia 45-80 osaamispistettä. Ja niistä näitä kursseja ja tutkinnon osia ovat myyntityö ja asiakaslähtöinen palvelu hius- ja kauneudenhoitoalalla, kampaajapalvelut, parturipalvelut, hiusten ja hiuspohjan hoitopalvelut. Valinnaisia tutkinnon osia on yleisimmät, mitä opiskelija valitsee omalle polulleen, niin juhla- ja teemakampauspalvelut, värjäyspalvelut, rakennekäsittelypalvelut, ehostuspalvelut. Muita vaihtoehtoja, mitä opiskelija voi valita, on yritystoiminnan suunnittelu, huippuosaajana toimiminen, mikä tarkoittaa semmoista kilpailutoimintaa, työpaikkaa ohjaajaksi valmentautuminen, yrityksessä toimiminen, ilmastovastuullinen toiminta, kansainvälisessä työympäristössä toimiminen. Eli meillä nämä tutkinnon perusteet uusiutuvat ja 1.8.2022 tulee nämä uudet tutkinnon perusteet voimaan, niin sinne näiden entisten ohelle on tullut lisäksi tosiaan nämä kaksi viimeisintä, eli tämä ilmastovastuullinen toiminta ja kansainvälisessä työympäristössä toimiminen. No, sitten meillä on tosiaan mahdollisuus hiusalan opiskelijan valita valinnaisia kauneudenhoitoalalta. Esimerkiksi tämmöiset tutkinnon osat kuin jalka- ja käsihoitopalvelut, vartalohoitopalvelut, kylpylähoitopalvelut. Lisäksi meillä on niin kuin Lappian omat oppilaitoskohtaiset valinnaiset hiuslisäpalvelut, eli tämmöisiä hiusten pidennysasioita, ja sitten ekologiset hiusten hoito- ja värjäyspalvelut. Ja sitten opintoihin kuuluu yhteiset tutkinnon osat. No sitten tämmöinen esimerkkipolku, mikä on ehkä semmoinen tyypillisin polku, kun opiskelijalle tehdään hoksia, niin opinnot koostuu tämmöisistä seuraavista tutkinnon osista. Eli tuo myyntityö ja asiakaslähtöinen palvelu hius- ja kauneudenhoitoalalla, kampaajapalvelut, parturipalvelut, hiusten ja hiuspohjan hoitopalvelut. Sitten opiskelija valitsee ehkä tyypillisimmin nämä seuraavat, eli juhla- ja teemakampauspalvelut, värjäyspalvelut, sitten rakennekäsittelypalvelut tai ehostuspalvelut, jomminkummin. Nämä on yleensä ne keskenään ne, jotka sitten vaihtelee. Ja tosiaan sieltä kauneudenhoitopuolelta voi sitten valita noista kursseista jonkin. Ja sitten, että saadaan tuo 145 osaamispistettä täyteen, niin voi valita tosiaan nuo oppilaitoskohtaiset valinnaiset. No sitten seuraava esimerkki. Eli opiskelija ei valitsekaan sieltä niitä parturipalveluita, eli hän haluaa työskennellä kampaajana, niin hän voi valita
tämä myynti- ja asiakaslähtöinen palvelu hius- ja kauneudenhoitoalalla, kampaajapalvelut, hiusten ja hiuspohjan hoitopalvelut, juhla- ja teemakampauspalvelut, värjäyspalvelut, rakennekäsittelypalvelut ja ehostuspalvelut ja jokin näistä kauneudenhoitoalan valinnaisista. Ja lisäksi nuo oppilaitoskohtaiset valinnaiset. Ja kaikkiin tutkinnon osiin kuuluu teojakso, eli työelämässä oppimista. Ja meillä on paljon yhteistyökumppaneita hiusalan yrityksissä. Ja sittenhän meillä on tämä oma hiuspysäkki, eli hyvin tämmöinen työpaikan omainen koulun oma salonki, jossa tehdään hiusalan palveluita. Ja opiskeluihin kuuluu sitten nämä näytöt, ja ne tehdään näissä aidoissa asiakaspalvelutilanteissa työelämässä. Ja arvioina toimivat työelämäedustaja ja opettaja. Opintojen kesto on noin 3 vuotta. Ja jos on aiempia opintoja, aiempi tutkinto, niin noin 2 vuotta. Meillä on hyvinkin mahdollista sitten tehdä joustavasti opintoja ja suorittaa esimerkiksi niitä yhteisiä tutkinnon osia verkkokurssina. Jos ammattilukiota opiskelee, eli lukiota ja ammattia yhtä aikaa, niin noin 4,5 vuotta. Meillä voi myös suorittaa näitä osatutkintotodistuksia ja käytännön esimerkkinä parturipalvelut. Eli meillä on tässä lähialueilla niin kuin parturiliikkeitä ja opiskelijat ovat voineet tulla meille opiskelemaan tutkinnon osaa parturipalvelut ja he ovat voineet sitten lisäksi ottaa sen hiusten ja hiuspohjan hoitopalvelut, että osaavat myös sitten niin kuin pestä ja hoitaa hiuksia ja hiuspohjaa. Ja keskimäärin, että ammattitaidon saa ja on valmis näyttöihin, niin noin 1 vuosi on se aika. Sitten meillä voi suorittaa opintoja myös oppisopimuksella. Ja yleensä opintoja oppilaitoksessa on ensin noin 1-2 vuotta pohjalla. Ja sen jälkeen on jo osaamista sen verran, että sitten työelämässä on hyvä jatkaa sitten työelämäpainotteisesti opintoja. Ja vuosien saatossa enemmän ja enemmän on työpaikkoja hius- ja kauneudenhoitoalalla ja tosiaan työelämästä soitellaan, että olisiko meillä opiskelijoita, jotka pääsisi jo töihin ja voisi suorittaa opintonsa oppisopimuksella loppuun, niin tämä on sillä tietenkin hienoa kuulla, että työpaikkoja on ja sitten tosiaan jokainen opiskelija sitten voi miettiä sitä omaa polkua, että miten haluaa opintojaan sitten eteenpäin viedä. No, opiskeluun liittyviä hankintoja on, eli oppivelvolliset saavat ilmaiseksi käyttöönsä työasun. Meillä hiusalalla se on yleensä tuommoinen hiuspysäkkipaita, musta T-paita, jossa on sitten hiuspysäkki logo selässä. Opiskelija omakustanteisesti hankkii housut ja työjalkineet. Ja tärkeintähän tietenkin on nuo materiaalit, että niihin ei esimerkiksi hiuksenpätkät tartu ja sitten, että kengät on niin hyvät ergonomisesti, että jaksaa päivän seisoa ja tehdä tätä työtä. No sitten työvälineitä. Meillä on näitä kampoja, saksia, harjoja, esiliinaa ja parranajoveitsiä ynnä muuta, ja siihen sitten kuuluu semmoinen säilytyslaukku. Ja alan kirjallisuutta niin on 3 kappaletta, ja sitten jos opiskelija valitsee ehostuspalvelut, niin siihen sitten kuuluu kirja ja siveltimet. Ja jotka ei sitten oppivelvollisia, eli aikuiset opiskelijat, niin hankkivat itse työasun välineet ja kirjat. No, alalla tarvittavia ominaisuuksia. Olisi hyvä miettiä, kun meille hakeutuu opiskelijaksi, että tämä asiakaspalveluammatti, eli tämmöisiä hyviä palvelu-, ihmissuhde- ja vuorovaikutustaitoja tarvitaan. Ja on tietenkin hyvä olla luova
koska sitten suunnitellaan asiakkaalle niitä erilaisia hiustenleikkauksia, värjäyksiä, kampauksia. Oma aloitteisuus on myös hyvä piirre, että on rivakka tarttuvaan toimeen ja tekemään työt. Positiivista asennetta, sekin on tärkeää, että suhtautuu myönteisesti työhön ja asiakkaisiin ja työtovereihin. Ja sitten, että on motivaatio opiskella, että ala tuntuu omalta ja valmiudet on hyvät opiskella ja on kiinnostunut opiskelusta, että saa saatettua sitten opiskelut loppuun ja saa itselleen ammatin, jossa haluaa työskennellä. Muoti- ja kauneusasiat kiinnostavat, että ne on ehkä tykännyt selailla somea ja katsoa, että minkälaisia kivoja hiuksia, kampauksia ja värejä siellä nyt näkyy. Eli on tavallaan kiinnostunut tästä alasta. Vastuullisuus tietenkin on tosi tärkeää, että on siitä omasta opiskelusta vastuussa, mutta myös sitten, kun on asiakaspalvelua koulussa ja sitten tietenkin työelämässä, että on vastuullinen ja tulee paikalle ja tekee asiakkaat, ettei tule asiakkaille pettymyksiä eikä sitten työtovereille. No, hyvät käden taidot on tärkeitä, että monesti kun opiskelijoita meille tulee, niin he sanoo, että no, he tykkää tehdä käsitöitä tai he tykkää piirtää tai on jo semmoisia käden taitoja, niin se on aina hyvä tälle alalle tullessa, koska käsillähän me töitä tehdään. No, sitten omasta hyvinvoinnista huolehtiminen, eli se työssä jaksaminen on tärkeää, eli tosiaan meidän ala on sillä tavalla fyysisesti rankkaa, koska me tehdään paljon töitä käsillä ja kädet on ylhäällä ja semmoinen työasento on pääosin, että seisomatyö, eli että tuki- ja liikuntaelimet jaksaa ja ei tuu sitten semmoisia prakoja, niin on hyvä huolehtia omasta hyvinvoinnista, että jaksaa tehdä tätä työtä. No, opiskelun esteenä voivat olla allergiat ja jos opiskelija on kovasti allerginen esimerkiksi väriaineille, niin en suosittelisi ehkä tätä alaa. Jos opiskelijalla on atooppinen iho, meillä on opiskelijoita, joilla on atooppinen iho, mutta silloin he varmaan itsekin tietävät, että heillä on herkkyys kemikaaleille. Että meillähän on hyvät suojaimet ja kohdepoistoimmuurit, mutta kuitenkin ehkä ovat sitten riskiryhmässä allergisoitua näille meidän aineille. No, hahmottamisen ongelmat, eli tämä työ on semmoista kolmiulotteista hahmottamista, eli kun leikataan hiuksia ja kammataan hiuksia, ja varsinkin siinä leikkaamisessa, että kun voidaan nostella niitä hiuksia eri suuntaan, kun leikataan, ja sitten meidän pitää ajatella, miten ne laskeutuu, miten se leikkaus näyttää hyvältä, niin on hyvä olla hyvät hahmottamisen taidot. No, värisokeus on myös semmoinen haaste, että jos alalle hakeutuu, niin sitten ainakaan niitä värjäyspalveluita ei voi sitten opiskella, että sen tilalle voi ottaa jonkin muun tutkinnon osan, mutta todella sitten niitä värjääminen ei sitten onnistu, jos ei värejä näe oikealla tavalla. No, sitten jos on oikein näitä fyysisiä ongelmia, esimerkiksi tuki- ja liikuntaelinsairauksia, niin työ voi käydä raskaaksi. Ja jos on jotakin psyykkisiä ongelmia, koska ajatellaan, että asiakkaiden kanssa tehdään töitä, vuorovaikutustaitoja tarvitaan ja työ on aika semmoista, niin kuin miten mä sanoisin, eläväistä ja nähdään paljon asiakkaita, tilanteet vaihtuu, niin on tavallaan semmoista paineensietokykyäkin. Ja sitten mulla olisi tässä niin yksi linkki, joka me voitaisiin katsoa, eli tässä opiskelijoiden tekemä tämmöinen hiusalan esittelyvideo. Ja toivottavasti tuossa nyt kun jaoin nämä PowerPointit uudestaan, niin muistin tuon ääninapin painaa myös, mutta sanokaa mulle, jos ei tästä
kuulu ääntä. Vielä Leena, meille ei näy sitä videota. Kiitos tiedosta. Minäpäs tuota katson, että mikäs tässä. Jännä, kun tuota tätä testaili, niin tuota kaikki toimii ja nyt sitten kun on H-hetki, niin tuota teillä tuosta uudestaan. Ongelmia tulee, mutta jos ei se nyt sitten tästä minulla onnistu, niin ihan hetkinen vielä, niin sittenhän tuo linkki löytyy sieltä Lappian sivuilta Kiusalan kohdasta, niin sieltäkin, mutta kokeillaanpas vielä. Nyt näkyy video, mutta ääni ei valitettavasti nyt kuulu. Kokeiletko vielä sitä äänen jakamista? Hei, minä Elisa Pärkkä, kolmannen vuoden parturikampaajaopiskelija. Kampaajat tekee hiuksiin erilaisia leikkauksia, värjäyksiä, kampauksia, hoitoja, permanentteja ja pidennyksiä. Parturit tekee miesten hiusten leikkauksia, parra-ajoja, värjäyksiä ja kampauksia. Hei, minä olen Jenna Keränen, olen hiusalalla kolmannen vuoden opiskelija ja minusta tulee parturikampaaja. Molemmissa ammateissa tarvitaan kykyä työskennellä asiakaspalveluammatissa, oikeanlaista asennetta ja motivaatiota, kauneuden tajua, hahmotuskykyä ja hyvää terveyttä. Kampaajat ja parturit työskentelee yrittäjinä tai työntekijänä hius- ja kauneuden hoitoalan yrityksissä. Mä olen Iina-Mari Harju. Mä olen suuntautunut parturiopintoihin. Mä olen nyt kolmannen vuoden opiskelija täällä Lappialla Kemissä. Hius- ja kauneuden hoitoalan perustutkinnon suorittaneilla on ammattitaitoa palvella asiakkaita ja myydä tuotteita. Hiusalan opintojen lisäksi voi valita esimerkiksi kauneuden hoitoalan, esimerkiksi ehostamisen eli meikkaamisen. Molemmissa ammatissa tarvitaan kykyä työskennellä ihmisten kanssa ja oikeanlaista asennetta ja motivaatiota. No niin, kiitoksia minun puolesta ja anteeksi tämmöiset tekniset vaikeudet. Ja nyt olisi ilmeisesti mahdollisuus kysellä, jos olisi alasta jotakin mielessä, mistä haluaisi minulta kysyä.
Kiitos Leena, oli tosi mielenkiintoinen ja mukava esitys ja mukavasti tuli noita niinkö tavallaan, että minkälaisista niinkö piirteistä on hyötyä, jos haluaa teille opiskelijaksi hakeutua. Semmoista mietin vielä, että oliko teillä jonkinlaisia niinkö valintakokkeita tai jotakin, vai millä perusteella te niinkö teette opiskelijavalintaa, ja onko kielitaidolla siinä valintavaiheessa niin minkälainen rooli ja merkitys? Kiitos Elli-Noora kysymyksestä. Elikkä meillä on jatkuva haku, mutta tosiaan myös meillä on tämmöiset pienet haastattelut nyt tässä niin kuin yhteishaussa hakeneille tänä keväänä, ja hius- ja kauneudenhoitoalan opettajat sitten haastattelevat, ja siinä sitten vähän kysellään tämmöisiä just ominaisuuksia ja motivaatiota ja asennejuttuja ja mahdollisia niin tuen tarpeita, ja kerrotaan myös sitten näistä opinnoista, minkälaiset ne on, ja mahdollisista hankinnoista. Ja välillä meillä on ollut myös semmoinen pieni esitehtävä, että opiskelija on kertonut itsestään ja miksi hän haluaisi tähän ammattiin. Ja sitten on joskus ollut, että kun opiskelija, muistaakseni oli silloin ennen koronaa sillä tavalla, että kun opiskelija tuli haastatteluun, niin hän teki pienen kädentaitotehtävän, eli esimerkiksi teki semmoisen jonkun letitysjutun. Niin siinä pikkasen sitten katseltiin tätä kädentaitoa. Ja maahanmuuttajaopiskelijoita meillä on koko ajan. Eli he ovat oikein tervetulleita meille opiskelemaan. Toki kielitaitoakin täytyy olla sen S2 verran. Onko se Elli-Noora nyt oikea termi? Sä voit itsekin mulle tässä sanoa ääneen. Eli ollaan kyllä huomattu, että aluksi opiskelijalla välttämättä, jos ei ole vielä oikein hyvää kielitaitoa, niin kyllä tässä sitten kuitenkin kun suomen kielellä keskustellaan ja opiskellaan ja luokkakavereiden kanssa puhutaan suomea ja asiakkaiden kanssa suomea, niin on opiskelijat sitten jo vuoden kahden aikana niin kuin oppineet kieltä tosi hyvin. Ja meillä on tässä Lappiassa hirveän hyviä tukitoimia, että sitä suomen kieltä opintojen ohessa voi opiskella, ja opettajat ja ohjaajat sitten myös auttavat näissä teoria-asioissa, eli että onnistuu. Vastasinko minä nyt vielä kaikkiin kysymyksiin, mitä Elli-Noora kysyit? Joo, kiitos paljon. Tosi vielä hyvää täydentävää tietoa. Ja tuohon tosiaan maahanmuuttajathan on S2-opintoja varmasti sitten opiskellut jo ennen kuin hakeutuu, että varmaan semmoinen A22-tasoinen kielitaito vähintään pitää olla sitten, että pääsee alalle. Muistan tämmöisestä, että ollaan joskus käyty keskustelua, ja ihana kun sanoit näin ääneen, että myöskin vieraskieliset on teille tervetulleita, ja tosiaan tukitoimia on tarjolla monenlaisia, ja tehän olette hienosti poluttanut kyllä sitten niin vieraskielisiäkin eteenpäin, ja mahdollistanut niin monenlaisia opiskelumuotoja heille, että mulla ei tässä vaiheessa muuta kysyttävää, että jos joku muu haluaa kysyä, niin kiitos Leena. Kiitos. Olisiko muilla nyt vielä kysyttävää Leenalle? Minä voisin semmoisen kysyä, että monesti näissä safareissa on kyselty sitä, että onko mahdollisuus opiskella ammattitutkintoa tai erikoisammattitutkintoa, niin miten se hiusalalla nyt tätä nykyään tilanne on? Meillä ei tällä hetkellä ole voimassa olevaa järjestämissopimusta, että sitäkin tässä aina välillä vähän tunnustellaan ja kaavaillaan, että meillä on ollut mahdollisuus suorittaa aiemmin ammattitutkintoa ja erikoisammattitutkintoa, mutta juuri nyt ei ole voimassa olevia järjestämissopimuksia, mutta tiedän, että Lappian kautta kyllä on sitten onnistunut sitten näihin muihin oppilaitoksiin niitäkin suorittaa, mutta tosiaan meillä täällä Kemissä ei valitettavasti tällä hetkellä ole tarjota AT:tä ja EAT:tä. Tämä on hyvä tieto.
onko muilla kuulijoilla nyt kysymyksiä vaan, vai päästetäänkö seuraavana sitten Raisa Korkeamaa esittelemään kauneudenhoitoalaa koulutusta? Ole hyvä. Joo, kiitos Leena sinulle. Ole hyvä Raisa. Kiitoksia vain. Ja hei vaan kaikille. Eli olen Korkeamaan Raisa ja täällä kauneudenhoitoalalla opettajana ja opetan kosmetologeja ja tietenkin jonkun verran myös sitten kampaajiahan meillä on täällä minunkin tunneilla mukana tietyissä tutkinnon osissa, mutta pääasiassa kauneudenhoitoalalla. Ja meillä on vähän samantyyliset varmaankin nämä meidän esitelmät Leenan kanssa, kun ollaan tosiaankin yhteistä alaa, eli hius- ja kauneudenhoitoalaa, ja meidän tutkinnot, miten Leena sanoikin, niin yhdistyi vuonna 2018, ja nyt on tulossa taas uudet tutkinnon perusteet. Leena sieltä vähän jo kertoikin, minkälaisia muutoksia on tulossa, mutta ei isoja, ja se ei vaadi meiltä varmaankaan semmoista isompaa muutosta, niin en ole niitä tähän nyt sitten vielä koonnutkaan. Mutta tosiaankin kosmetologiksi kauneudenhoitoalalta voi valmistua ja meidän toimipiste on täällä Kemissä hyvinvointialan yksikkö, eli samassa missä lähihoitajapuolen opetus tapahtuu. Ja tähän me on koonnutkin, että minkälaisia taitoja on työskennellä sitten, kun kosmetologiksi valmistuu, eli yleensä sitten kosmetologilla on taito tehdä käsi- ja jalka- ja kasvohoitoja ja mikä tärkeintä, niin opastaa siellä ihon itsehoidossa ja tuotteiden käytössä sitä asiakaskuntaa. Ja sitten tietenkin niistä valinnaisista tutkinnon osista riippuen, niin osaa tehdä myös vartalohoitoja ja ehostuksia. Ja kosmetologit yleensä työskentelee yrittäjänä tai työntekijänä, ja tähän olen laittanut erilaisia esimerkkejä, missä tätä työtä voidaan tehdä, eli ihan siinä omassa kauneushoitolassa tai toisen omistamassa palkkatyöntekijänä. Myös parturikampaamoista löytyy nykyään aika paljonkin kosmetologeja isoissa kaupungeissa. Ja kylpylöissä meillä on nytkin tällä hetkellä Saariselällä siellä D-spaassa opiskelijaa. Teojaksolla, eli hänelläkin on mahdollisuus sinne työllistyä myöhemmin, jos haluaa, on niin tykätty tekijä. Apteekeissahan on myös kosmetologeja nykyään, ja nyt on ainakin täällä Meri-Lapissakin jo, että Keminmaan apteekistakin löytyy kosmetologityössä. Ja tietenkin tuotemyynti- ja koulutustehtävissä maahantuojien ja erilaisten tavaratalojen palveluksessa. Ja meillä onkin aika mukavasti meidän opiskelijat työllistyneet näihin tavarataloihin, jos mietitään Sokosta, ihan Oulusta ja sieltä edenneet Tampereelle, Turkuun ja Helsinkiin. Ja sitten toi meidän paikallinen Emotion tuossa Karjalahdella. Että oikein monipuolisia työtehtäviä on kosmetologilla sitten mahdollisuus tehdä. Tähän olen nyt vähän kuvannut tutkinnon rakennetta, miten se muodostuu. Eli ammatilliset opinnot on yhteensä 145 osaamispistestä, joista pakollisia tutkinnon osia kosmetologilla on 70 osaamispistettä. Ja sitten loput on valinnaista, eli 75 osaamispistettä. Ja kokonaisuushan on 180 osaamispistettä, kun sinne suoritetaan nuo yhteiset opinnot. Ja tuohon laitoinkin, että mitä ne kokonaisuudet siellä yhteisissä opinnoissa on, niin siellä opiskellaan viestintä- ja vuorovaikutusosaamista, matemaattis- ja luonnontieteellistä osaamista, yhteiskunta- ja työelämäosaamista. Ja näistä kaikista koostuu sitten hius- ja kauneudenhoitoalalla sitten tämä tutkinnon rakenne. Tuohon laitoin linkin ihan meidän omiin e-perusteisiin, mistä löytyy lisää tietoa, mutta olen tähän nyt vielä avannut sitten noita pakollisia tutkinnon osia tarkemmin. Mutta ennen kuin mennään ihan tarkasti siihen, mitä täällä opiskellaan, niin vielä laitoin tähän seuraavaan diaan sen, että mitä hankintoja tulee sitten tehdä. Oppivelvollisethan tietenkin saavat ilmaiseksi käyttöönsä työasuun, mutta kengät eivät kuulu
työasuun, koska se ei ole suojavaate, vaan se jokainen hankkii itse. Ja ollaan tietenkin kerrottu, että ne tulisi olla semmoiset ergonomiset ja turvalliset ja semmoinen, että niillä on mukava koko päivä oleskella. Oppivelvolliset saavat myös kirjan ja meikkisiveltimet itselle käyttöön. Ja kirjan tarkoitan myös sitten, jos opiskelee ehostustakin. Mutta kaikki nämä muut hankinnat aikuiset tekevät sitten itse, eli hankkivat työasun ja tarvikkeet ja välineet, mutta meillä yleensä on näihin maahantuojien sopimukset, niin ne aikuiset saa pienen alennuksen kerran, että hyötyvät sitten siitä, mitä koulu tekee näitä kilpailutuksia. Työasu on aikuisilla maksanut noin riippuen mallista tai väristä ja maahantuojasta, niin noin 110-130 euroa. Ja tuohon tarvikkeisiin kuuluu todellakin ne ja välineisiin nuo kengät ja meikkisiveltimet, koska yleensä aina se ehostus on siellä semmoinen tutkinnon osa, mitä kaikilla kiinnostaa, niin se sitten valitaan ja suoritetaan, niin ne meikkisiveltimet on noin 80-130 euroa. Kirjathan on tietenkin kalliita ja niihin kannattaa varata vajaa 200 euroa sitten kuitenkin opintojen aikana, mutta niitä kannattaa hankkia silloin, kun ne on tarjouksessa. Ja me yleensä aina opiskelijoille kyllä se ilmoitetaan hyvin, että milloin mistäkin saapii edullisemmin näitä välineitä ja tarvikkeita hankittua. Tässä on nyt sitten vähän tarkemmin lähdetään käsittelemään, että mitä ne ammatilliset opinnot kosmetologilla tarkoittaa. Eli pakolliset tutkinnon osat ovat tämmöiset kuin kasvohoitopalvelut, jalka- ja käsihoitopalvelut ja sitten on tämmöinen yhteinen hius- ja kauneudenhoitoalalla tämmöinen kuin myyntityö ja asiakaslähtöinen palvelu. Ja näitä olen vähän teille aukassut, kun monesti meiltä aina kysytään, että mitä siellä opiskellaan. Eli kasvohoitopalveluissa me opiskellaan tietenkin teoriaa sieltä ihosta ja ihon toiminnoista ja monelta kantilta tarkastellaan sitä ihoa ja sitten me harjoitellaan käytännön työtehtäviä. Tähän me on laittanut, että mitä tämä kasvohoitopalvelu tarkoittaa käytännössä. Eli me tehdään peruskasvohoitoja ja erikoiskasvohoitoja. Ja erikoiskasvohoidoissa on monenmoista laitetta, jota opiskelijat pääsevät sitten tekemään ja ne vastaavat työelämän laitteistoa. Sitten harjoitellaan ihokarvojen poistoa kasvoilta. Ja se tapahtuu vahalla ja sokerimenetelmällä, eli kahta eri tekniikkaa harjoitellaan, ja sitten ripsien ja kulmien kestovärjäystä, ja tietenkin kulmien muotoilua. Lisäksi tämä ei kyllä kuulu tutkinnon perusteisiin, tämmöinen ripsien kestotaivutus, niin se opetetaan, koska se on todellakin vallitseva hoitomuoto tai palvelumuoto meidän alalla, ja sitä taitoa tarvitaan kaikilla teojaksoilla siellä työelämässä, että se ollaan päätetty, että se sisällytetään sinne opintoihin. Seuraavaksi tässä on jalka- ja käsihoitopalvelut, ja tässä ensimmäisessä diassa on nyt tästä jalkahoitopalveluista, eli mitä se tarkoittaa. Eli siellä me harjoitellaan perusjalkahoitoja tekemään, ja avasin sinne vähän tätä, että mitä se perusjalkahoito tarkoittaa ihan sen takia, että tässä vaiheessa, kun meillä alkaa jalkahoidon tekeminen, niin monet opiskelijat, varsinkin nuoret, niin ahistuu siitä, että tulee koskea toisen ihmisen jalkoihin. Eli Leena tuolla aikaisemmassa esityksessä kertot, mitä ominaisuuksia tarvitsee. Meillä aika lailla samat ja mullakin on tuolla lopussa, mutta myös se, että täytyy pystyä olemaan erittäin lähellä ihmistä, ventovierastakin ihmistä, että pystyy koskemaan toiseen. Ja perusjalkahoidossa harjoitellaan ihan perusasioita, tämmöistä jalkojen kylvetystä, millä pehmennetään jalkoja ja kynsiä, jotta ne pystytään ne kynnet hoitamaan. Ja tuohon kuvaan laitoinkin ihan tuommoisen poraankin, jalkaporan, että sitäkin harjoitellaan käyttämään, eli tehdään vaativiakin työtehtäviä siellä jaloissa. Meillä käy asiakkaita monen ikäistä ja voi olla erilaista kuntoa jaloissa ja terveyttä asiakkailla, niin ne täytyy osata ottaa sitten siellä huomioon.
Jalkahierontaa tietenkin harjoitellaan ja kynsien lakkausta. Ja erikoisjalkahoidossa harjoitellaan tekemään asiakkaille jalkoihin kuorintaa ja semmoista ihanaa ravitsevaa naamiota ja enempikin sitä jalkaporan käyttöä vielä. Mutta myös lisäksi tänne tutkinnon osaan ollaan sisällytetty keston lakkaus sinne varpaan kynsille, koska se on myös semmoinen palvelu, mitä työelämä vaatii, että opiskelijat osaavat. Se on semmoinen, mikä ei kuulu taas tutkinnon perusteisiin, mutta se täytyy, työelämä vaatii, että semmoinen asia opetetaan. Ja siellä käsihoidon puolella sitten tietenkin opiskellaan itse peruskäsihoitoa, ja sen avasin kanssa, että mitä se tarkoittaa, eli juuri sitä, että osataan lyhentää kynnet viilaamalla tai leikkaamalla ja osataan hoitaa kynsinauhat ja tehdä käsihierontaa ja kynsien lakkausta. Ja erikoiskäsihoito tietenkin on sielläkin ja sinne kuuluu myös se kuorinta ja naamio, mutta myös poran käyttö sinne sormien kynsiin. Ja tietenkin kestolakkaus ja jonkin verran harjoitellaan myös kynsien koristelua, että on sitten niitä taitoja sinne työelämään. Unohtamatta, että myös tässäkin tutkinnon osassa on paljon teoriaopintoja. Tuohon laitoinkin kuvia, että on ihan anatomiaa, opiskellaan luita ja lihaksia ja sitten semmoisia tietoja, mitä tarvitaan siellä käytännön työtehtävissä, eli tehdään aina ihoanalyysiä sieltä asiakkaan jaloista ja käsistä, niin täytyy tietää, että mitä nämä meidän ongelmat siellä jaloissa voi asiakkailla olla. Sitten tähän seuraavaan diaan laitoin tästä meidän yhteisestä tutkinnon osasta, joka opetetaan sillä tavalla, että siellä on hius- ja kauneudenhoitolan opiskelijat kaikki samassa kurssissa mukana, eli tästä niin sanotusta MYPAsta käytetään lyhennystä, koska tämä on niin kauhean pitkä tällä tutkinnon osalla tämä nimi, ja tämä tarkoittaa sitä, että me harjoitellaan myyntityötä ja asiakaspalvelua, me muun muassa harjoitellaan siellä tuoteesittelyä, me opiskellaan markkinointia ja markkinoinnin eri tapoja, ja lisäksi meillä on siellä tämmöinen Canva-suunnitteluohjelman käyttö, mitä nykypäivän työelämäkin vaatii, että osaa tehdä mainoksia ja ne mainokset ovat julkaisukelpoisia ja tyylikkäitä ja että pystyy tekemään erilaista, tuottamaan erilaista materiaalia. Kustannuslaskentaa, koska on erittäin tärkeää meidän alalla tietää, että mihin se raha menee ja mistä sitä tulee ja miten se vaikuttaa sinne yrityksen toimintaan. Laitoin tuohon esimerkkinä, että arvonlisävero ja katetuotto, mutta on siellä muitakin, eli juuri näitä ainekuluhintoja. Budjetointia harjoitellaan ihan sen takia, että tässä tutkinnon osassa tehdään näyttö, jossa järjestetään asiakastilaisuus tai tapahtuma, ja sinne tapahtumaan tulee osata sitten opiskelijan laskea budjetti, niin sitä myös harjoitellaan ihan käytännön läheisesti siellä tunneilla. Mutta tämä on semmoinen tutkinnon osa, missä aina hius- ja kauneusopiskelijat ovat yhdessä, ja se on aivan mukavakin, siellä tutustutaan paremmin. Tietenkin nyt korona-aikana ei ole ollut niin paljon kontaktitunteja, niin se on jäänyt vähemmälle se tutustuminen, mutta aikaisemmin sitten niin oli aivan tykättyä se, että sai uusia tuttavuuksia sieltä tunneilta. Ja tuossa on tuommoinen, näin lähtikin tuo video päälle vähän tuommoisesta luokasta, missä meillä on tuoteesittelyä tänä keväänä ollutkin. Eli opiskelijat itse suunnittelee, että mistä aiheesta he pitävät tuoteesittelyn ja valmistaa siihen itse markkinointimateriaalin ja sitten luovat esille panot, että miten he haluaa itse sitä tuotetta tuoda esille. Ja tämä on yksi tärkeä harjoitus, koska siellä näytössä tulee toimia sitten myynti- ja ohjaustehtävissä, niin se tuoteesittely on tärkeässä osassa. Sitten meillä on valinnaiset tutkinnon osat, ja tähän olen listannut ihan tämmöiset, mitä meillä tarjotaan, niitähän on enempikin olemassa, miten Leenan esityksestä huomasitte, mutta tähän olen laittanut nämä, mitä täällä kauneuden puolella järjestetään ja mitä meillä on mahdollisuus järjestää. Ja tässä on vartalohoitopalvelut,
Ja kylpylähoitopalvelut, monet monesti kysyvät, että miten nämä erovat toisistaan, niin vartalohoitopalvelut on sitä vartalon ihon hoitamista, ja siellä on joku hoitotavoite yleensä, että ihminen hakeutuu jonkun selluliittiongelman kanssa tai jonkun kudosongelman kanssa sinne kosmetologin luokse, ja kylpylähoitopalvelut on enempikin semmoista hemmottelevaa hoitomenetelmää, esimerkiksi kuumakivihierontaa tai aromahierontaa. Ehostuspalvelut on yksi valinnainen tutkinnon osa, ja se sisältää sitten päivä, ilta ja juhlameikin sekä valokuvaustilanteeseen, joko värivalokuva tai mustavalkokuvameikki. Sitten on tärkeää tämä yritystoiminnan suunnittelu, jossa tehdään liiketoimintasuunnitelma ja laaditaan yritykselle budjettia ja hankintataulukoita, että osataan perustaa se yritys sitten, kun täältä valmistuu, niin on mahdollisuus sitä lähteä sitten toteuttamaan. Sitten meillä on myös tämmöinen paikallinen tutkinnon osa, kosmetologin ammattitaidon kehittäminen, ja tämä on semmoinen tutkinnon osa, mikä räätälöidään aina sille opiskelijalle sopivaksi. Opiskelija voi itse miettiä, että mitä osa-aluetta itsessänsä haluaa kehittää, onko joku uusi palvelu, mitä haluaa harjoitella tuottamaan, esimerkiksi kynsikoulutusta tai ripsikoulutusta, jonka hän itse kylläkin maksaa, mutta pystyy tämän tutkinnon osan alla sen suorittamaan. Tai se voi olla esimerkiksi, jos haluaa tuommoiseen myyntityöhön enempi suuntautua, niin juuri sitä ohjauksen harjoittelua, myyntityötä harjoitella, eli emotionin kaltaisessa työpaikassakin voi tätä tutkinnon osaa suorittaa. Sitten meillä on hiusalalta mahdollisuus valita hiusten ja hiuspohjan hoitopalvelut ja sitten juhla- ja teemakampauspalvelut. Eli tästä muodostuu se tutkinto. Ja tähän olen laittanut tämmöisen esimerkin, miten meillä se normaalisti se tutkinto muodostuu. Ja yleensä kaikki valitsee pääasiassa tämän polun, mutta sitten on semmoisia yksilöitä, jotka haluaa jotain muuta, ja se katsotaan, miten se pystytään mahdollistamaan sitten heille ja mitä meillä on milloinkin menossa. Mutta yleensä kaikille löytyy kyllä mukavasti se oma polku täällä opintojen puitteissa. Sitten tietenkin tämä työelämässä oppiminen, puhuinkin jo teosta, käytin lyhennettä, eli työelämä oppiminen, jota meillä onkin paljon, eli meillä kuuluu kaikkiin tutkinnon osiin teojaksoja, ja sitä jakson pituutta ei ole tarkkaan määritelty, koska se vaihtelee suurestikin tutkinnon osasta riippuen, mutta se on yleensä semmoinen, sanotaanko, 5 viikosta jopa 8 viikkoonkin, että saa sitä tarvittavaa osaamista, jotta sen näytön voi sitten antaa. Ja pyritään aina opiskelijat ohjaamaan ja hakeutumaan yrityksiin. Ne voi olla ihan tässä paikallisesti Merilapin alueella, mutta meillä monesti on Oulussa ja tosiaankin tuolla Tunturilapissa voi olla, Levillä tai Saariselällä. Ja ne on oikein tykättyjä paikkoja ja siellä työnantaja aina ottaa yhteyttä tiiviisti, että olisiko opiskelijoita sinnekin päin antaa. Ja sitten meillä on tuo kauneuspysäkki tässä meidän omassa yksikössä, eli tämmöinen yritys oppilaitoksen sisällä on ollut jo monta vuotta, alkanut toiminta 2002 vai 2003, mutta meillä on iso vakio asiakaskunta ja saadaan isolla laajalla skaalalla palveltua asiakkaita eri työtehtävissä. Ja aina näihin työelämäjaksoihin kuuluu näyttö, ja se näyttö yleensä annetaan siellä aidossa asiakaspalvelutilanteessa, ja tosiaankin työelämän edustaja ja opettaja on sitten ne, jotka arvioivat tämän näytön. Ja meillä on tietyt työtehtävät määritelty jokaiseen tutkinnon osaan, mutta niitä nyt tässä en ala niin tarkasti käymään lävitse, mutta jokaisessa tutkinnon osassa on tietyt työtehtävät, jotka tulee hallita ja näyttää. Opintojen kestosta sen verran, että normaalistihan nämä nuoret, jotka tulee suoraan peruskoulusta, niin opiskelee sen 3 vuotta, mutta on meillä ollut nuoriakin, jotka on tullut peruskoulusta ja valmistunut 2,5 vuodessa, että riippuu opiskelijasta itsestään, että kuinka aktiivinen ja motivoitunut opiskelemaan on. Aikuiset käyvät normaalisti sen noin 2 vuotta, eli tarkoitetaan aikuisilla semmoista, jolla on aikaisempi tutkinto. Voi olla
joko puolin tai toisin reilu 2 vuotta tai alle 2 vuotta. Sielläkin taas se henkilö, joka sitä tutkintoa suorittaa, niin voi vaikuttaa itse omalla toiminnallaan sitten siihen opintojen kestoon. Ja tietenkin meillä on mahdollisuus suorittaa tutkinnon osia ja viedä tutkinnon osista osiakin. Ja näitäkin meillä on aina säännöllisesti nyt tämän uuden tutkinnon osan tai tutkinnon rakenteen muodostumisen mukaan on ollut, että aika paljon jalka- ja käsihoitopalvelua hakeudutaan sitten opiskelemaan. Ja se on aivan kivaa lisää siellä, että jos haluaa omaa osaamista täydentää, esimerkiksi lähihoitajat ovat käyneet sitten jalka- ja käsihoitopalvelun tutkinnon osaa tai fysioterapeutit, että he täydentää sitä omaa osaamista ja ammattitaitoa. Mutta näitä voidaan sitten suunnitella yksilöllisesti ja samalla tavalla, miten kaikissa muissakin aloilla tai kaikilla aloilla täällä Lappiassa, niin jatkuvan haun kautta voi sitten hakeutua meille keskeinkin lukuvuoden ja katsotaan sitten, että pystytäänkö opinnot aloittamaan milloinkaan. Ja tässä samalla tavalla, miten Leenallakin oli, että minkälaisia tarvittavia ominaisuuksia siellä alalla on, niin todellakin hyvät palvelu- ja ihmissuhde- ja vuorovaikutustaidot, mutta täytyy muistaa, että nuoret, jotka tulee sieltä peruskoulusta, niin heillä monesti nämä on vasta harjoittelun alla ja siihen kasvetaan siihen asiakaspalveluun ja ne vuorovaikutustaidot kehittyy, että harvalla meidän opiskelijalla on valmiina nämä kaikki taidot. Luovuushan on aina hyvästä ja oma-aloitteisuutta vaaditaan ja varsinkin oma-aloisuutta siinä, että opiskelee teoriatietoa, että oppii sen sitten yhdistämään sinne käytännön työtehtäviin. Motivaatioita jokaiselle opiskelijalle me toivotaan ja yleensäkin sitä kiinnostusta alaa kohtaan. Ja tärkeää on se, että omasta hyvinvoinnista huolehtii, koska meidän työ on kuitenkin aika fyysistä. Jos ajatellaan, että opiskelee vartalohoitoa ja kylpylähoitopalvelua, niin kyllä siellä tarvii hyvää kuntoa ja lihaskestävyyttä. Mutta nämä on tämmöisiä toivottuja ja tämmöisiä, mitä ihmiseltä voisi toivoa, mutta jokainenhan on oma yksilö ja nämä ei ole mitenkään semmoiset kriteerit, että jos näitä ei omaa, niin alalla ei voisi toimia, vaan jokainen osa-alue näistä kehittyy ja kasvaa siellä opintojen aikana. Minun tämmöinen kokonaisuus ja nyt kysyisinkin, että herääkö mulle kysymyksiä sitten. Leenalle heräsi muutamia, mutta meillä on samaa alaa, niin voi olla, että samat kysymykset on jo esitetty. Kiitos Raisa, tosi mielenkiintoinen ja kattava esitystä ja alasta ja ihania tuollaisia käytännön esimerkkejä. Että mulla tuli justiin nuo samat kysymykset oikeastaan mitä Leenallekin, että sinä tuossa listasitkin näitä ominaisuuksia, jotka olisi hyvää tuota hakijalla olla, niin oliko teillä se valinta niinkö tilanne tavallaan minkälainen, että oliko jotakin valintakoetta tai haastatteletteko te ja minkälaista kielitaitoa toivoisitte, että hakijoilla olisi ja mietin myös oppisopimuskoulutusta, että onko teillä kauneuden alalla minkä verran niinkö opiskelijoita opiskeleeko oppisopimuksella? Kiitos, tulipa monta kysymystä. Eli samalla tavalla melkeinpä vastaan, miten Leenakin, eli kielitaitohan on tietenkin meidän alalla oma haaste, jos se on vähän heikompi, mutta kyllä sitä pärjääkin. Miten sanoitkin, että se A2 olisi aivan hyvä olla vähintäänkin. Meillä on aika paljon vaikeita termejä ja ymmärrystä vaativia asioita, mutta kyllä me yritetään aina tietenkin auttaa niissä opinnoissa ja tukea sitä, jos on kielitaidon kanssa hankaluuksia, mutta onhan meillä ollut niitä ja joskus jotkut valmistuvat ja joskus jotkut kokee, että on liian haastavaa, mutta pyrimme aina kaikki tukitoimet sitten heille antamaan. Ja
kysyit noista, että miten meillä onko pääsykokeita, niin nykyäänhän meillä ei ole pääsykokeita, vaan ne, jotka hakee jatkuvan haun kautta, niin haastatellaan, eli opettaja haastattelee ne hakijat ja heille annetaan semmoinen pieni ennakkotehtävä, jossa he vähän kuvaavat itseänsä ja sitten nähdään vähän sitä motivaatiota ja kuinka on kiinnostunut ja on hakenut tietoa alasta ennakkoon. Ja sitten tehdään se päätös niiden haastattelutilanteen jälkeen, että minkälaisia asioita siellä ilmenikin. Mutta meillä ei valitettavasti enää virallisia pääsykokeita ole, kun meillä ei sitä SORA-lainsäädäntöä ole, niin sitä ei voida vaatia. Ja yhteishaun kauttahan sitten tulee nämä nuoret ja ne, joilla ei ole tutkintoa taustalla. Ja kysytkö siihen vielä jonkun muun kysymyksen, oppisopimuskysymyksen? Joo. Jonkun verranhan meillä on oppisopimusopiskelijoita aina välillä, mutta ne on aika harvakseltaan kylläkin. Mutta jos semmoisen paikan löytää, niin ehdottomasti sitten se on mahdollista. Ja meillä on ollut viimeksi koulutussopimuksella tuonne Ouluun. Eli voi olla myös koulutussopimuksella, jos ei oppisopimuspaikkaa saa, koska yleensä kauneushoitolla on yhden henkilön yritys ja hänen tulisi sitten maksaa sitä palkkaa sille opiskelijalle, niin se ei monestikaan ole mahdollista ihan kustannusasioista riippuen, niin myös koulutussopimuksella voi opiskella siellä yrityksessä ja niitä ollaan kokeiltukin tosiaankin kahdessa eri paikkaa. Oulun Edenissä on ollut tämmöinen opiskelija ja sitten yhdessä toisessa isommassa hoitolassa Oulun keskustassa ja ne on toimineet aivan samalla tavalla kuin oppisopimusopiskelijat, että he käyvät lähipäivillä täällä meillä oppilaitoksessa ja ne on ollut aivan hyviä, mutta se vaatii kyllä sit opiskelijalta todella hyvää motivaatiota ja sitoutumista ja semmoista, että hallitsee työelämätaidot. Kiitos paljon. Kuulostaa oikein hyvältä. Mulla ei muuta kysyttävää, että onko jollakin muilla osallistujilla kysymyksiä. Kiitos vaan minunkin puolesta. Minä voisin tältä kysyä semmoisen vielä, että kuinka tyypillistä esimerkiksi on se, että kosmetologi valmistumisen jälkeen vaikka hakeutuu hiusala-opintoihin tai toisinpäin? Tuo oli oikein hyvä kysymys, Susanna. Joo, se on aika yleistäkin ja juuri nyttenkin on ensi vuonna semmoinen opiskelijakin taas aloittamassa, joka on meillä valmistunut viime keväänä ja ensi syksynä aloittaa hiusalalla ja nähtävästi tämmöinen, joka on opiskellut tai kosmetologiksi valmistuu ehkä tänä keväänä, niin on suorittanut muutaman tutkinnon osan jo hiusalalta, niin mahdollisesti siirtyy sitten syksyllä aloittamaan opinnot sitten siellä kampaajapuolella. Mutta on niitä puolin ja toisin, mutta ehkä enempikin sillä tavalla, että kosmetologi hakeutuu sitten kampaajaksi. Vai miten Leena ajattelet? Minusta se on ollut enempikin niin päin. Joo, kyllä olen samaa mieltä, että enemmän niin päin, että siinä kosmetologiopintojen aikana, kun nykyään on mahdollisuus valita niitä kampaajaopintoja, niin siellä on ehkä se mielenkiinto herännyt, että sitten voisikin suorittaa senkin tutkinnon, mutta juuri näin päin on yleisin polku, että ensin kosmetologiksi ja sitten kampaajaksi. Ja ehkä meillä myös tässä Merilapin alueella on paljon tämmöisiä yrityksiä, että on vaikka äiti kampaaja ja sitten tytär on siinä vähän kampaamossa kasvanut, niin heillä sitten voi olla enemmänkin sitten, että haluavat sinne liikkeeseen sitten lisää palveluja ja he opiskelevat sitten tai opiskelevat vaikka kosmetologiksi ja sitten siinä aikuistumisen ja valmistumisen ohessa niin ovat sitten ajatelleet, että no kyllähän se sitten kiinnostaisi myös vaikka se parturikampaajankin tutkinto sen kosmetologin lisäksi, koska voisi olla siinä omassa perheessä se yritys työllistyä, niin tämmöisiäkin tarinoita on. Kyllä. Olisiko vielä muilla kuulijoilla kysymyksiä Leenalle tai Raisalle? Jos ei tässä nyt
herää sitten kysymyksiä, niin teillähän myös siellä on se hius- ja kauneuspysäkki, minkä mainitsitte, niin siellähän on myös mahdollisuus käydä ottamassa vaikka palveluita ja vähän tutustua ehkä senkin kautta sinne aloihin. Ja teillä on myös molemmilla aloilla ne hius- ja kauneuspysäkillä on omat Instagram-tilit, joita voi seurata, että siitäkin ehkä vähän saa niin kuin esimerkkiä, että mitä kaikkea siinä alalla tapahtuu. Kiitos vielä Leenalle ja Raisalle kattavista esittelyistä ja tosiaan tallenne näistä esityksistä on nähtävissä tämän saman Teams-linkin kautta sitten vähän jälkeen päin. Ensi viikon tiistaina kello 14.30 on sitten vuorossa matkailualan ja turvallisuusalan esittelyt ja tervetuloa silloin taas safarille ja mukavaa päivänjatkoa kaikille.